Ja erityisesti kyllä. Nämä sortsit on ne, mitä on googletettu. Ja vähän kohuakin taisi tulla tästä. Joo, mutta tässä on tosi hyvä tarina myös. Siis me oltiin Sanna Marinin kanssa Davosissa maailman talousfoorumissa. Sannalla oli CNN live-haastattelu. Fareed Zakaria haastatteli, näki mut yleisössä, kun ne puhuu kohuista. Sanoit, Alex, sullakin oli ne sortsikohut. Heti siltä istumalta Sanna sanoi, että joo, mutta mun sortsit oli lyhyemmät. Are you listening? Mitä mieltä nykyään ajattelet sitten näistä vanhoista sortsikohuista? No ei mitään, vähän nuoremman näköinen kaveri ja taisi olla muoti silloin niin kuin vähän lyhyempää. Et nykysortsit olisi sitten vähän ehkä pidemmät. Ja Marimekko-housut, muutama tollainen, Broidi oli aikoinaan töissä Marimekolla, niin sitten vähän ommeltiin tollaisia erilaisia. Mutta nyt sitä joutuu ihan oikeasti vähän miettimään myös pukeutumistaan, kun lähtee ulos, mikä on jollain tavalla vähän turhamaista, mutta kai se nyt se on sitten osa tätä kaikkea. Ja joskus se voi olla vähän sillä tavalla, niin kuin vaimo sanoi, että kuule Alex, niin kuin, älä yritä lähteä nuoremmalta kuin mitä oot. Mikä on Alexander Stubbin koulutus? Mä oon siis filosofian tohtori tuolta London School of Economicsista kansainvälisessä politiikassa, mutta musta se on hyvä sanoa myös, että mä en ollut koulussa mikään priimus. Mä olin sellainen kasin oppilas, M-paperit, mutta mä innostuin 21-vuotiaana yliopistossa Jenkeissä. Ja syy, miksi musta tuli filosofian tohtori, oli se, että kun mä olin siellä Jenkeissä innostunut 4 vuotta aamusta iltaan kirjastossa ja luin, kirjoitin. Sitten mä soitin opetushallitukseen, eletään vuotta 1993, ja kysyin, että hei, mitä tämä BA, Bachelor of Arts, vastasi? No ei se meillä täällä Suomessa mitään, että kannattaa yliopistolle, ehkä saat muutaman kurssin anteeksi. Siltä istumalta mä päätin, kun mä panin luurin kiinni, mä sanoin, että kuule pappa, mä aion väitellä tohtoriksi brittisysteemissä. Koulusta on ihan hyvät muistot, mutta se oli kyllä vähän enemmän, niin kuin, jos mä ihan suoraan sanon loppuvaiheessa, niin yhdistelmä urheilu, keskiolut ja tytöt. Niin, eli siellä oli tämmöinen villi opiskelijatausta myös sitten meneillään. No kyllä se oli joo, ja sitten mä vähän ehkä aikuistun opiskeluvaiheessa. Et joskus se menee päinvastoin, että nuoret, ja nykyään nuoret, varsinkin mä meidän muksuja on kattonut, niin hän panostaa tuohon kouluun ihan eri tavalla. Mä sanoin niille, että te luette 3 viikossa enemmän kuin mä luin 3 vuodessa lukiossa. Miten Alexander Stubb elää Firenzessä? No oikeastaan elämä siellä on ollut aika hyvää, joskin vähän yksinäistä mä myönnän, koska meillä siis on ollut vaimo ja Oliver täällä Suomessa, meidän Emili Lontoossa ja minä Firenzessä. Et se on ollut vähän sellaista ihmeellistä poikamieselämää. Et työvelvoitteet tietysti aina siellä, mutta sitten viikonloput, kun sä pyörit siellä yksin, niin kyllä täytyy myöntää, että on ollut aika usein lykrat päällä ja pyörän satulassa vedetty ympäri Firenzen kukkuloita. Että hyvää elämää siellä on. Firenze on kaunis kaupunki. Joku kysynyt multa, että mitä sä tykkäät Firenzestä. Mä sanoin, että no jos ei tykkää, niin kannattaisi varmaan lääkärillä käydä keskustelemassa. Että onhan se yksi maailman kauneimmista kaupungeista. Minkälainen koti sulla on siellä? No, mulla on sellainen itse asiassa nunnaluostari, mikä sopii mulle tietysti hyvin. 1300-luvulla rakennettu ja sitten restauroitu. Talo vai kerrostalo? Ei, ihan siis tällainen kämppi. Niin joo, se on niin kuin osa asuntoa. Mutta siinä on yksi sellainen olkkari, jossa on 7 metriä kattoon. Se on pohjakerroksessa ja siellä on messaniina, jossa on vierashuone ja tai sänky ja sitten oma makkari siellä alla. Onko Alexander Stubb osallistunut triatloniin? Juu, onhan minä, että mä aloitin ton lajin vuonna 2008 ja silloin se johtui siitä, että mulla oli koko ajan juoksusta erilaisia vaivoja ja mun fyssari sanoi mulle, että hei, sun pitäisi ruveta pyöräilemään ja uimaan, mä sanoin, että mä vihaan molempia. No sitten mä yhtäkkiä innostuin ja mä en oikeasti osannut uida kunnolla, siis joo, uimamaisteri, niin kuin minulla niitä tehtiin silloin koulussa. Mutta vapari ja muut ei oikein toimineet ja siitä sitten innostuin ja sen jälkeen olen tehnyt triatloneita joka vuosi. Mähän olen siis pitkän matkan triatlonin Euroopan mestari omassa ikäryhmässä. Tämä kuulostaa tosi hyvältä, mutta siinä sarjassa oli 4 osallistujaa. Okay. Et se oli vähän, mutta se on aika makeeta, että mulla on nyt sellainen WhatsApp-chatti, jossa on Vilma Murto, Topi Raitanen, minä ja sen nimi on Euroopan mestarit. Miten muuten terveelliset elämäntavat, niin ootko esimerkiksi todella tarkka siitä, mitä syöt? No joo ja ei. Kyllä muutama kaveri kutsuu mua terveyspoliisiksi. Aina kun mä junnuille puhun ja varsinkin kouluissa on käynyt paljon, niin mä oon sanonut, että ei ole kyse siitä, miltä sä näytät, vaan on kyse siitä, miltä sinusta tuntuu.
Mikä on Alexander Stubbin sotilasarvo? Mä oon korporaali. Ja mä oon tosi ylpeä tästä. Olin 8 kuukautta. Hienot muistot, Tomi Turunen ja muutama muu kaveri jäänyt sieltä. Ja en mä sitä sitten sen tarkemmin miettinyt, mutta sitten mä olin ulkoministeri. Yhtäkkiä postista kilahtaa ylennys, korporaali. Ja tää oli vähän sellainen jäynä, jonka puolustusministeri Jyri Häkämies oli tehnyt ja Tarja Halonen sitten hyväksynyt. Ja yhtäkkiä mä näen mediasta, että niinku Stubukka saa korpun natsat. Ja mä olin tästä ylpeä ja nyt mä oon tällainen korporaali. Meidän Oliver, eli mun poika, suorittaa varusmiespalvelustaan. Ja mä oon sanonut hänelle, että mä en halua elää minun elämää sinun kautta, äläkä sinäkään elä sinun elämää minun kautta, mutta saaks mä tämän sun inttivuoden? Ja sä oot, kyllä pappa, anna mennä vaan. Nyt mä oon seurannut sitä tosi tarkkaa. Aamusta iltaan ja lähettelen viestejä ja oi se on niin hienoa. Mutta nyt se on mennyt musta ohi sotilasarvossa, joka tarkoittaa sitä, että kun viimeksi tavattiin, mähän jouduin puhuttelemaan, pyysin halauslupaa. Ja jos ei muuta, niin jotta tämä marssijärjestys perheessä säilyisi, niin mä olisin kiitollinen, että porukat äänestäisi mut ylipäälliköksi. Ketä kuuluu Alexander Stubbin perheeseen? Okay. Ja tässä me saadaankin heti kuvia. Joo. Ketä kaikkia tässä on? No, tässä on meidän Emilia, Oliver, ennen kuin se meni inttiin, niin kuin näkyy itse asiassa Firenzessä mun lempikahvilassa. Sitten tämä on myös Firenzessä, tuossa on Susanne vaimo mukana. Kuten te huomaatte, niin pappa yrittää näyttää coolilta ja lapset nyt hyväksyvät, antaa papan olla siinä. Ja sitten tuossa on meidän hääkuva. Me vaimon kanssa ollaan oltu naimisessa nyt 25 vuotta. Mikä on sellaisen pitkän hyvän parisuhteen salaisuus sinun mielestä? Ystävyys ja luottamus. Siitä se oikeastaan kaikki lähtee, että varmaan jokaisella omassa rakkaustarinassaan on se alkukipinä, joka voi olla intensiivinen ja monella tapaa ihana. Mutta sitten jossain vaiheessa se ikään kuin elämän polku muuttuu, syntyy lapsia, on ruuhkavuodet, molemmat tekee uraa tai ei tee. Sitten jossain vaiheessa vaan se vaan muuttuu sellaisessa suhteeksi. Meillä on ollut siinä mielessä hyvä, että kun mä jätin politiikan 2017, niin mä oon asunut ulkomailla. Siis minä yksin, Luxemburgissa ensin ja nyt tuolla Italiassa. Me on ollut vähän niin kuin tällainen etäsuhde. Ja nyt vaimo varmaan tottuu siihen, että siellä joutuu katsomaan äijän sukkia pitkin päivää. Mitenkä jos sinut nyt valitaan presidentiksi, niin minkälaisen presidentin puolison Suomi saa sinun vaimosta? Sitä täytyy varmaan kysyä vaimolta, että sanotaanko näin, että tämä ehdokas ei uskalla vaimonsa puolesta puhua. Ja ehkä meillä on myös tuossakin kysymyksessä siinä mielessä tällainen varovainen ja vähän fatalistinenkin tulokulma. Eli sellainen, että ei kannata mennä asioiden edelle. Tässä on vielä pitkä matka vaaleihin. Paljonko Alexander Stubb tienaa? No just nyt en mitään, koska mä oon virkavapaalla, mutta sanotaanko näin, että tienaan ihan tarpeeksi. Olen professorina tuolla Firenzessä ja onko se kuukausipalkka noin 18 000 euroa. Oletko omasta mielestäsi rikas? Olen vauras. Siitä ei ole kiistäminen. Rikkauden määrittelee sitten joku muu jollain toisella tavalla, mutta ei ole ollut taloudellisesti hirveän paljon hätätilanteita. Joskus vähän vaikeita aikoja, mutta juuri nyt voidaan ihan hyvin johtuen siitä, että molemmat on töissä. Ja tulojen lisäksi hän googlataan paljon myös sinun asuntolainaa nimenomaan, että paljonko sitä lainaa löytyy? No nyt mä en muista ihan tarkkaan sitä viimeisintä, mutta olisiko se jotain sellaista, meillä on mökistä pikkasen vielä jäljellä, ostettiin se tuossa 4 vuotta sitten. Ja sitten olisiko asuntolaina jotain 300 000 jotain vastaavaa suunnilleen. Millainen kielitaito Alexander Stubbilla on? Kai se on ihan hyvä. Eli mä tuun siis kaksikielisestä perheestä, suomi ja ruotsi. Puhuin edesmenneen äitini kanssa suomea, veljen kanssa suomea ja sitten isän kanssa ruotsia. Tein kaikki opiskelut englanniksi ja ranskaksi. Eli varmaan sitten englannin jälkeen ranska on se 4. kieli ja sitten saksa se 5. kieli, joka nyt on vähän varmaan ruostunut, mutta sanotaanko, että small talk toimii ja kyllä mä haastatteluakin saksaksi vielä uskallan antaa. Ja nyt tähän päälle on sitten tullut jonkinasteinen kyökki-italia, mutta mä todellakin kutsun sitä kyökki-italiaksi, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että
kun vaikka mun italialaiset kaverit siellä Firenzessä niin tulee illalliselle, niin kyllä me puhutaan italiaa, mutta multa tulee niin kuin sellaisia italialaisia sanoja, joita ne ymmärtää. Kielitaito on hyvä, mutta mites laulutaito? Se on aika huono. Vaimohan sanoo, että Alex on Voice of Finland, mutta älkää antako hänen laulaa. Mun tyttärellä taas on aivan loistava ääni ja itse asiassa opiskelijan ohella hän on harrastanut tuolla Lontoossa musikaaleja. Ja mä oon sellainen tyypillinen isä tai vanhempi, kun näkee lapsensa lavalla laulamassa, niin se maailman pateettisin ilme saa. Yhden musikaalin jälkeen mä taisin vähän kyynelehtiäkin, mä olin niin liikuttunut. Miten Alexander Stubb ja Kääriä liittyvät toisiinsa? Tätä on googletettu paljon ja tämmöisiä kuvia löytyy netistä. Joo, itse asiassa tuo on Matti Myllyaho, joka on UMK:n tuottaja, mutta myös Kääriän yksi tanssijoista. Ja Matti on SM-tason uimari. Ja kun tämä kuva tuli, mä olin yhteydessä Mattiin, että vau, meillähän on aika niinku samantyyppinen ulkonäkö. Itse asiassa jos ottaisi vielä noin rillit pois ja katsoisi, niin se olisi vielä parempi. Ja mehän mentiin sitten kuule Matin kanssa uimaan ja mä yritän saada sen triatlonistiksi. Ollaan käyty pyöräilemässä. Eli te näytätte vähän saman näköisiltä. No mä olen siitä ylpeä, koska Mattihan on 27V. Hei, kiitoksia oikein paljon Alexander Stubb. Tässä oli kaikki Google-kysymykset. Mitä kysymyksistä yllätti kaikista eniten? Ei tuossa oikeastaan ollut hirveitä yllätyksiä. Kiitoksia oikein paljon. Ja ensi kerralla jatketaan taas sitten kuumottavien Google-kysymyksien parissa, sillä tämä on Ehdokkaat vastaan Google. Are you listening? Damn.